Joskus tuntuu siltä, että mikään ei tunnu miltään. Linnutkin lentävät takaperin. Tapasin Sari Kortesojan ensimmäistä kertaa Hämeen kesäyliopistossa, sanataideohjaaja koulutuksessa, johon molemmat osallistuimme. Muistan sieltä kauniin, iloisen, tyylikkään ja värikkäästi pukeutuneen naisen, eikä mielikuva juurikaan muuttunut koulutuksen kuluessa. Siksi olinkin yllättynyt, kun Facebookissa tuli vastaan hänestä tehty lehtiartikkeli, jossa hän kertoo sairastamastaan masennuksesta ja uupumuksesta. Viileyttä lämmön sijaan, valoa kun tarvitsen pimeyttä. Pimeää, kun huudan valoa. Symbioottiset levät eivät yhteytä enää normaalisti. Hälvenevät, kadottavat värin. Jää hailea, nälkiintyvä kalkkiruuranko. Hitaasti kasvava, sairauksia imevä. Suojattoman ympärillä vain taakkoja, rasitteita. Stressaantunut koralli haalistuu. Mielenterveysongelmat ovat hyvin tavallisia. Mielenterveys ry:n sivujen mukaan suomalaisten työeläkkeistä noin 50% on mielenterveysperäisiä. Kuitenkin mielenhäiriöihin liittyy edelleen valtava stigma ja häpeä. Vain harvat uskaltautuvat kertomaan niistä esimerkiksi esimiehelleen tai työtovereilleen. Sari Kortesoja ei halunnut peitellä sairauttaan, vaan halusi tuoda sen esiin. Kirjoittavana ihmisenä hän sanoitti sairauden ja muistiinpanoista kehkeytyi runokirja. Omakustanteena julkaistu Stressaava koralli haalistuu. Kokoelma kertoo Sarin kokemuksen siitä, miltä masennus ja uupumus tuntuvat. Syksyn harmaus vaihtuu likaisiksi hangiksi. Uupumus istui viereeni eikä kysynyt, onko siinä vapaata. Mutta palataanpa hetkeksi Sarista saamaani ensivaikutelmaan ja mielikuvaan. Ulospäin suuntautunut nainen, jossa ei tuntunut olevan masennuksen häivääkään. Elettiin vuotta 2017. Pahin olikin silloin jo takana. Näin Sari itse nettisivuillaan. Nelipäisen lapsikatraan esikoinen 4 L:n ja 2 M:n ylioppilas. En kympin tyttö, liki 9 kuitenkin. Tunnollinen ja kiltti, mitä nyt teininä räpiköin ikäisteni tavoin. Monen mutkan kautta löysin itseni myynnin ja markkinoinnin parista. Ja uuvutin itseni. Ensimmäistä kerrasta vuonna 2008 en oppinut. Toinen kerta veikin sitten pohjalle, niin että muutoksen oli tapahduttava. Uni karkasi taas, löytämättä etsin sitä sohvalta, kirjasta, elokuvista, musiikista. Ohi menin taas unen aikaikkunani. Maailmassani ei ole kaikki kohdallaan. Nettiterapiaan sisältyy psykoedukaatiota masennuksesta. Nettiterapian ensimmäinen istunto läpikäyty. Hyvä tyttö. 3 merkintää toimintapäiväkirjassa tällä viikolla. Hyvä tyttö. 3 ajatusvääristymää kehitelty. Hyvä tyttö. Sujuu tämä ilman lääkitystäkin. Hyvä tyttö. Reipas masennuspotilas,
suorittaa itseään ehyeksi. Ryhmähuoneessa silmäni siirtyvät, muuten en juuri liiku. Mitä miettii äänensä hukannut, jää oveen viereen istumaan, tuijottamaan syliinsä. Entä vanhempi mies, kumaraan painunut? Hänen hartiansa ovat jaksaneet paljon. Kuka on tyttö, joka selittää kaikille, miten homma toimii, vaikenee ääneen? Vastapäätä tutun näköinen nainen. Tummuneet silmän aluset. Kohtaan hänen katseensa. Peilissä mielenterveyskuntoutuja. Ja Sari jatkaa. Vuonna 2013 olin sairasloman tarpeessa, mutta Sari suorittaja päätti jäädä opintovapaalle saadakseen breikin työelämästä. Toisaalta vuonna 2014 alkanut opintovapaa oli elämäni toiseksi paras päätös. Olin todella innoissani viestinnän ja suomen kielen opinnoistani. Samalla aloitin etsiä vuosikymmeniä piilleskellyttä kirjoitusintoani kirjoittamisen opintojen parissa. Miten huikeata olikaan huomata, että olen löytänyt tai olen täynnä kirjoittamattomia tarinoita. Päiväkirjani sekava rakenne. Huomenna olin herne prinsessan patjojen alla. Eilen olen jonkun nenässä. Ensi viikolla loistin taskulamppuna. Viime kuussa patterini loppuvat. Kello haastaa. Aika näkyy. Ei se niin voinut mennä. Kello näkyy. Aika haastaa. En minä kuollut ole. Minä vain lepään. Ja Sari jatkaa edelleen. Rauhallisessa tahdissa etenevä opiskelu oli elvyttävää ja voimani alkoivat palata. Universumi, tai mikä lie, puuttui kuitenkin peliin. Äitini sairastui ja menehtyi. Äidin vierellä kulkiessa moni asia avautui uudella tavalla, kliseisesti. Moni haava aukeni ja pelkkä laastari ei enää riittänyt. Kun opintovapaani läheni loppuaan, ajatus paluusta vanhaan tuntui mahdottomalta. Lyhyesti. Seurasi romahdus ja sen jälkeen hidas toipuminen. Tohtori, lääkitykseni ei ole kohdallaan. En minä halunnut, että kyyneleeni kuivatetaan ja limakalvoni. Antakaa minun tuntea. Pohjat ja huiput. Lankeaminen ja laukeaminen. Tämä onnellisuuspilleri sieppaa nauruni, voihkii nyyhkytykseni, kärkkyy onneani, ryövää orgasmini. En minä halunnut olla turta. Ei se ole onnellisuutta. Ei suilisaalisuutta eikä psykoottisuutta haastatellen. Tyhjä mieliala kuuntelee hiljaisuutta keskivaikeassa elämässä. Niin kuin mainosten korallit hehkuvat ja uutisten korallit haalistuvat, suuni hymyilee silmieni surun päälle. Oranssi paita peittää harmauden sisälläni. Punaa huulissa, jotta sanojeni värittömyys ei paljastu. Keltainen suuri huivi tyhjän takkini ympärillä. Pinnalta painutta väriä ei huomaa, kun harmaa, väsynyt kalkkiluuranko verhoutuu sateenkaareen. Sukellan riutan syvimpiin osiin. En osannut kuvitella, että se voisi kadota. Tutkin pinnalta syvyyksiin asti. Hankala tutkimuskohde voi löytyä epämiellyttäviä asioita ja riutta voidaan kokonaan menettää. Olisinpa puu. Ehkä puun halaja tulisi ja koskettaisi. Ehkä joku näkisi puun metsältä. Ja Sari jatkaa.
Uupumusta ja masennusta ei hevin myönnä edes itselle, saati muille. Ja iso syy siihen on häpeä ja pärjäämisen kulttuuri. Tunnistan tämän myös itsessäni. Mielenterveys- ja päihdeyksikkö, huutaa kylttisen rakennuksen seinässä, jonka ovesta joudun astumaan sisään. Kiitos sade, jonka pisarat piilottavat minut sateenvarjon alle, ettei kukaan tuttu näe. Tuumii vielä, onko se alkoholisti vai muuten vaan hullu. Avun hakemisen jälkeen kesti vielä hetken, ennen kuin myönsin itselleni ikään, että pää ei todellakaan kestä. Ja koska ihminen on psyykkinen ja fyysinen kokonaisuus, ei kestänyt kroppakaan. Mutta pelko ja häpeä kestivät. Meni kauan ennen kuin uskalsin tuoda asian julkisuuteen kunnolla. Vaikka en sitä toisaalta ole isommin salaillutkaan, jos joku on tajunnut kysyä. Sen jälkeen, kun tulin oman tarinani kanssa näkyväksi, olen saanut uskomattoman paljon tukea ja kiitosta rohkeudestani. Tosin vieläkään en koe olevani erityisen rohkea. Ja kyllä, edelleenkin tunnistan myös häpeän hippusia itsessäni. Mutta rohkeus on lisääntynyt ja häpeä väistynyt sitä mukaan, kun itse olen tervehtynyt. Rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi sanovat. Vähällepä rakkaudelle jäisivät. Minä sanon, rakasta itseäsi niin kuin lähimmäistäsi. Tänään on hyvä päivä. En ole itkenyt melkein yhtään. Olisin pukenut päälleni, mutta en jaksanut riisua kylpytakkia. Melkein meditoin, mutta pidinkin huolihetken. Kävelyä mietin, mutta se jäi suunnitelmaksi toimintapäiväkirjaan. Peiliinkin vilkaisin, mutta kylpyhuoneessa oli pimeää. Päivä pysyi hyvänä, enkä itkenyt melkein yhtään. Avoimesti ja realistisesti asioistaan kertova ajattelussa ei kummallisuuksia. Ja silti. Olen vieraalta planeetalta. Puhun eri kieltä, sytyn eri asioista. Suuni ei enää taju tähän jargoniin. Intoni ei enää yllä lukuun viivan alle. Orava pitäköön pyöränsä. En edes tiennyt, että on olemassa niin monta harmaan eri sävyä, ennen kuin hyppäsin värityskirjabuumiin värittämään mielen rauhaa. Ulkoilut paljon ja aloitekyky palautunut. Muun muassa siivonut kotona ja ostanut kukkia kotiin. Pieni riittää, kun sen saa kukkimaan. Sari kertoo taas. Toipumiseni avainasioita ovat olleet puoliso, ystävät ja perhe, ammattiapu ja oma halu parantua. Ja yllättävää kyllä, myös työ. Jos työuupumus vei kohti masennusta, uudet työkuviot antoivat myös paljon voimaannuttavia kokemuksia. Sari aloitti lentoemäntänä ja tästä rautaisesta liiketalouden ammattilaisesta on kehkeytynyt sanataiteen, kirjoittamisen ja kirjallisuusterapian parissa työskentelevä yrittäjä. Sari jatkaa. Olen vihdoin uskaltautunut toimimaan sydämen ääntä kuunnellen. Mielenkiintoisen yritysmaailman vastapainoksi olen kaivannut ihmisläheisempää tekemistä. Yrittäjänä, sisällön tuottajana ja luovan kirjoittamisen ohjaajana. Voin nyt yhdistää nämä molemmat. Sarin tarina on toiveikas. Se voi kannustaa muita, jotka kamppailevat horjuvan mielenterveyden kanssa.
Sari sanoikin, minä selvisin ja uskoa paranemiseen haluan välittää myös muille. Voidakseni auttaa muita, koin, että minun tulee olla paljaasti oma itseni. Kokemusteni karaisema, mutta myös niiden voimauttama. Avautumiseni jälkeen moni on tullut puhumaan samanlaisista kokemuksista. Meitä on paljon, miten paljon pintamme alle piiloutuukaan. Avoimuudelle ja puhumiselle todellakin on tilausta. Ääneni on hukassa, vasta kuiskailen arasti, peläten jonkun kuulevan. Kerrontaloogista seurattavaa, hyvin kontaktissa oleva nainen. Vielä minäkin uskallan puhua ääneen, korottaa ääntäni, nostaa huudoksi, kuulkaa minua. Katselen ikkunan kehysten läpi mieleni taulua. Maalaan sinne muutaman auringolta varastetun säteen, jotka saavat lehdille jääneet sadepisarat kimmeltämään. Avoimen ikkunan raosta musta rastas vapauttaa sävelensä. Tuulen lempeys heilauttaa verhoja, jotka minä vedän sivuun. Järki käärii sydämen tiukkaan pakettiin. Sitoo ympärille kauniit silkkinauhat. Minä haluan aueta itselleni kohti elämää. Minusta tulee se, miksi minä haluan tulla. Loppukevennykseksi ajateltavaa kaikille meille, jotka pähkäilemme suorittamisen tehokkuuden pitkien tehtävälistojen ja ajan riittämättömyyden kanssa. Nehän jos mitkä koettelevat mielenterveyttämme. Sarin opiskeluaikana oli kerran tehty harjoitus, jossa valittiin kuvakorteista se, jota koki tarvitsevansa ja kaipaavansa elämään. Ja Sari kertoo näin. Minun kortissani luki päämäärättömiin pilipalipuuhiin pystymisen tunne. Teksti puhutteli minua heti. Suorittajalle, kun joutilaana olo tai niin sanottujen turhien asioiden teko on äärimmäisen hankalaa. Aihe oli noihin aikoihin mediassakin esillä. Muun muassa Frank Martela pohti Helsingin Sanomien kolumnissaan, miten vapaa-aikammekin täyttyy kaikista vaatimuksista ja harrastuksista on tullut suorittamista. On harrastettava täysillä. Sillä kuka haluaa olla keskinkertainen. Harjoitus jatkui siten, että pohdimme asiaa eri kannoilta. Miten päämäärättömät pilipalipuuhat löytäisivät minun elämääni? Mitä vaikutuksia niillä olisi? Mikä on esteenä? Ja esteitä löytyy. Suorittajaminän sisäinen huutelu ja luonne yleensä. Täydellisyyden tavoittelu. Raha, aika, ulkoinen paine. Varsinkin yrittäjänä on hankalaa perustella joutilaana oloa, sillä jotenkin eläminen on maksettava. Mutta päämäärättömät pilipalipuuhat saisivat aikaan rentoutta, mikä puolestaan lisäisi luovuutta. Luovuus toisi uusia ideoita ja sitä myöten ne ehkä toisivat tullessaan toimeentuloakin. Joutilaana olo mahdollistaisi lisää aikaa läheisten kanssa. Liian usein ystävienkin kanssa tapaamiset menevät kalenterikikkailuksi. Koitappa vain saada 5 ystävää yhtä aikaa koolle. Toisaalta kalenteri voisi olla tässä avuksikin. Suorittaja-ihmisen on ehkä ainakin aluksi turvauduttava siihen, että kalenteriin merkitään PPP.
Eikä se tarkoita tapaamista Pirkka-Pekka Peteliuksen kanssa. Voi kumpa tarkoittaisikin. Kyllä, olen onnistunut ujuttamaan joutilaisuutta päiviini. Kirjain yhdistelmä PPP on löytänyt kalenteriini ja työlistalle. Tuloksena pää pursuaa ideoita ja energia on lisääntynyt. Eläköön päämäärättömät pilipalipuuhat. Elämä on matka. Kuulin hänen huutavan, kun hän lensi sateenvarjolla ohitseni. Avaan oman varjoni, uskaltaisinko minäkin. Vapauttaa tuulen. Päästää auringon kasvoilleni lentää matkoihini. Hyvällä tuulella.